Kuvia Suomesta, osa 30. Akseli Valmunen kuvasi Lapin turistikohteita ja hämmentyi näkemästään 11.3.2018 helsinkiläisen Emmi Paunosen Ikea-hyllyt rämähtivät alas keskellä yötä ja arvokas Marimekko-astiasto tuhoutui. Kuka korvaa vahingon? 9.3.2018 psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa, harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 8.3.2018 tilaajille suomalainen vaikuttaa helposti töykeältä Britanniassa. Syy on suomen kielessä, josta puuttuu kaikkein tärkein sana. 10.3.2018 kasvava osa koirista on niin sairaita, ettei niiden pitäisi elää. HS:n kokoama aineisto kertoo, millaiset sairaudet uhkaavat suosituimpia rotuja. 11.3.2018 tilaajille kolumni Turha sössöttää. Lastentarhanopettajien palkoista on olemassa herrasmiessopimus. 2300 euroa kuussa maailman tärkeimmästä työstä. 6.3.2018 Nuutajärven kartanosta paljastui postikorteilla tapetoitu leikkiloukko. Löytäjä epäilee, että huoneessa on käyty viimeksi 1950-luvulla. 11.3.2018 En suoraan sanoen edes muista, mitä kaikkea on tullut kokeiltua. Dima ostaa, myy ja käyttää huumeita, ja tässä jutussa hän kertoo, mitä Venäjän verkon pimeällä puolella tapahtuu. 7.3.2018 tilaajille tervettä koirarotua ei ole, mutta toiset ovat paljon sairaampia kuin toiset. Katso 50 suosituimman rodun yleisimmät terveysongelmat. 11.3.2018 tilaajille kolme eri miestä käytti samaa 14-vuotiasta tyttöä hyväkseen Oulun kylässä, Tuusulassa ja Itä-Helsingissä. Oikeus ei seurustelua vaan puhdasta hyväksikäyttöä. 7.3.2018 näytä lisää.